Moikka! Tervetuloa uuden haastatteluvideon pariin. Nyt onkin luvassa aika pitkä jakso, mutta täynnä erittäin mielenkiintoista asiaa ja mielenkiintoista keskustelua. Eli hypätään tästä suoraan mun vanhaan kotikaupunkiin Järvenpäähän ilman sen kummempia alkulöpinöitä ja kokkailuja tällä kertaa. Katsotaan mitä jäkessä tapahtuu ja kuka sieltä löytyy. Ciao! Täällä mä oon aika tuulisessa Järvenpäässä jäkessä vanhassa kotikaupungissani ja nyt mennään kattoon, kuka mun seuraava haastateltava on. Täältä hän löytyy. Moi! Moi moi! Moi moi! Kuka sä oot? Mä oon Niemisen Lasse. Ja mitä sä teet työksesi? Mä oon hautauspalveluhoitaja tai hautaustoimistohoitaja. No niin, erittäin mielenkiintoista. Ja mä oon Riika, moi! No niin, eiköhän lähdetä haastattelemaan sitten. Mitä kaikkea tähän sun ammattiin kuuluu, että minkälaisten asioiden hoitamista? Tähän kuuluu ihan kokonaisvaltaisesti kaikki järjestelyt. Että se lähtee siitä, että omainen tulee tänne meille ja sitten tästä hoidetaan nämä käytännön järjestelyt ja sitten seurakuntayhteydet, ja eli varataan niin kuin siunausajat. Ja sitten omainen voi myös itse tehdä paljon, jos haluaa näitä järjestelyitä ja oman jaksamisen mukaan, mutta me voidaan niin kuin kaikki hoitaa, ja iso osa on sitten niin kuin arkku ja uurna ja sitten nämä muut palvelut. Kukat varmaan. Kukat, joo, se on, kukat on tärkeet, joo. Joo. Pitopalvelu ja perunkirjoitus ja paljon kaikkea, monipuolista. Paljon on kyllä siinä järjestettävää. Totta kai, sen joo. Takia sitten. Meillä on tämä Järvenpään kukkatalo firma sitten, missä ollaan ja toimitaan. Eli siinä yhteydessä on tämä hautaustoimisto. Joo. Kyllä. Järvenpään kukkatalon hautaustoimisto, eikö se ollut joo. Nimi? Joo. Haluaisitko se vähän enemmän kertoa tästä ja yrityksestä ja siitä historiasta? Joo, tämä yritys on meidän vanhempien perustama. Aikoinaan 80-luvun puolella jo. Joo. Sitten he on sitten pyörittänyt ja sitten 91 tämä sitten siirtyi meidän sisarusten isoveli ja isosiskan omistukseen sitten, ja he on nyt sitten ollut yrittäjänä tässä. Koska ja miten sä sitten itse päädyit tähän työhön? Mä päädyin 5 vuotta sitten ihan täyspäiväisesti, kun meidän isä jäi tästä eläkkeelle, ja sitten mä vaan jotenkin ajauduin tähän perheyritykseen. Ja mä tein aiemmin kokihommia aika monta vuotta ja, okay. ja sitten mä oon tässä autellut tässä kukkatalon pienen ikäni, mutta sitten 2013 niin oon ollut tässä sitten. Ja päätoimisesti? Mm. Joo. Kyllä. Onks tavallaan hautaustoimiston hoitajaksi, eikö ne mene yleensä aika lailla suvussa niin joo, eteenpäin joo, hautaustoimiston? Joo. Onko siihen edes mitään koulutusta, mitä voi käydä? Ei toistaiseksi, että kyllä niinku semmoisia koulutuksia järjestetään, toi niinku hautaustoimistojen liitto järjestää niinku jäsenilleen, mutta sitten nyt on itse asiassa alkamassa Järvenpään seurakuntaopistolla niin semmoinen suntio kautta hautaustoimistohoitajakoulu. Se on tämmöinen oppisopimuskoulu, että sitten saa sitten nimikkeen. Aika se. Monet on niinku ihan sitten itse oppineita. Niin, sä oot varmaan kans silleen tavallaan joo. oppinut vaan tekemällä tässä sitten tähän joo. hommaan. Joo. Mikä on erikoisin tai mieleenpainunein tilanne, mikä on sun uralla tullut vastaan? Yksi semmoinen tapaus, mikä on kanssa jäänyt mieleen hyvin, niin oli semmoinen pariskunta, vanha pariskunta, ketkä oli ollut yhdessä varmaan 70 vuotta. Sitten he asuivat niin kuin hoitokodeissa, eri hoitokodeissa tai eri huoneissa. Ja sitten tämä puoliso mies kuoli ensin ja sitten siinä ei sitten mennyt kuin ihan muutama päivä, niin tämä hänen vaimo sitten kanssa menehtyi. Ja sitten heille järjestettiin semmoista yhteishautajaiset, eli oli niin kuin molempi arkku.
arkkukirkossa ja siunattiin sitten yhdessä, että sai sitten samaa matkaa lähteä. Ja... Ne on oikein tommosia jänniä juttuja, mitä ei niinku ihminen pysty selittämään, just vanhemmat pariskunnat tai sisarukset, että sitten siinä on joku semmoinen yhteys. Niin on. No, mites jos sä saisit kuvailla tätä sun ammattia vain yhdellä sanalla, niin mikä se olisi? Ehkä tämmöistä hienotunteista, arvokasta. No, arvokasta työtä. Mun mielestä on niinku aika arvokas. Se on ehkä paras, miten mä kuvailisin. Kyllä, se on hyvä sana kuvailemaan tätä. Sitä se on todella. Joo. Mikäs tässä työssä motivoi sua, eli mikä muu kuin raha saa sut tulemaan tänne joka aamu? Kyllä se varmaan se, että kun omaiset sitten siinä surun keskellä, niin saa sitten edes vähän siinä sitten helpotettua sitä arkea, että kun hoitaa näitä järjestelyitä, niin sitten se on aina omaisilta pois ja kyllä se sitten niin kuin palkitsee, että se on se, että ei se niin kuin, tässä ollaan tämmöisten asioiden kanssa tekemisissä, että ei se niin kuin kivaa tietenkään ikinä ole, mutta siitä se sitten tulee sitten, kun omaiset on tyytyväisiä, niin sitten on itsekin. No, mikä on sulle sitten tämän työn huonoin puoli? Kyllä se on oltava tämmöiset ennenaikaiset niin kuin poismenot, että jos on joku nuori henkilö tai muuten vastaava, niin kyllä se aina sitten sitä ei niin kuin unohda itsekään, että kyllä se aina jää tuonne mieleen ja sitä sitten mietiskelee. Mietiskelee ja niitä onneksi tulee aika harvoin, mutta se on kyllä oltava, että se on sitten niin erilaista tämä asioitakin sitten omaisten kanssa, just kun on näin ikävästi käynyt. Niin... Kyllä, varmasti. Kyllä, se on niin. Ihan eri asia kuin sitten vanhus, joka on kuitenkin jo tavallaan se on luonnollista. Että... Niin, ja kun on pitkä elämä elänyt, niin se on, se on kuolema on osa tätä. Ja... Kyllä, näin se on. Jääkö nämä asiat sulle usein, sit nämä työasiat, mieleen vapaa-ajallakin, että kuinka paljon sä mietit niitä? Kyllähän niitä aina miettii just semmoisia, kun tulee välillä tapauksia, mitkä sitten on jotenkin ns. Erityisiä ja tosi semmoisia surullisia. Kyllä niitä aina miettii, mutta ennen niinku, kyllä mä sitten yritän aina sitä niinku kotona juttelee lähimmäisille vähän, kertoo yleisesti näitä tuntoja, mutta sitten se on kans, että mitä sä nyt sanoisit, että ei sitä voi sitten niinku liikaa niinku jäädä omassa päässä ajattelemaan, että pitää kuitenkin niinku tehdä se työ ja sitten olla siinä omaisten apuna ja tukena niin paljon kuin vaan pystyy. Mutta... Totta kai. Joo. Mut mulla on ehkä, kun mä oon niin pienestä pitäen tässä niinku nähnyt tätä ja tämä on ollut tässä osa elämää, niin se on ehkä sitten semmoinen, se on vähän kasvanut. Niin, kyllä. Kasvanut siihen juttuun. Niin. Ja on tietysti jo niin kuin kuullut ja nähnyt aika paljon, vaikka aina tulee niitä semmoisia tosi vaikeitakin tilanteita tai semmoisia tapauksia, mutta varmasti on jo aika paljon niin kuin tavallaan tottunut. Joo. Kaikkeen tottuu, kun sitä aikansa tekee. No näin, se on kyllä. No, mitä sä sanoisit, että millaiselle ihmiselle tämä työ sopii? No, kyllä tässä niinku pitää olla semmoinen äärimmäisen hienotunteinen ja kärsivällinen ja pitää niinku kunnioittaa aina sitten vainajaa ja omaisten tahtoja ja toiveita. Oli se
mitä vaan. Ja sitten semmoinen rauhallinen, mä kyllä tykkään, että pitää sitten kuunnella. Ja ehkä yksittäin sitten niinku tyrkytä niinku liikaa, että vaikka tämäkin niinku on liiketoimintaa, niin ei sitten ole liikaa semmoista myymistä, että ihan omaiset tahtoon. Niin. Kyllä. Mut kyllä se, niinku se hieno tunteisuus on se. Kaiken ajan on. Niin. Varmasti. Onko sulla tämän sun uran aikana ollut jotain erityisen haastavia tai hankalia paikkoja? Kyllä ne kun on ihan niin kuin yleisesti muutama, että jos on ollut esimerkiksi joku lapsivainaja, niin ne on sitten niin kuin tosi pahoja. Ja sitten kun on omaiset tuossa, niin kun sä et niin kuin pysty sitä niiden surua käsittämään, että oikeastaan niin kuin pysty mitään tekemään, niin muuta kuin vaan sitten auttaa parhaas mukaan näissä, näissä asioissa, niin ne on pahimpia ja vaikeita ja haastavia, mutta kyllä. Mut niin kuin sanoin, niin niitä luojan kiitos tulee sitten tosi harvoin. Se on hyvä kuulla. Joo. Hyvä. Ja on varmaan välillä on sitten niin kuin myös tuttuja ihmisiä, että sekin varmaan on välillä, tai siis ehkä erityisen haastavaa tavallaan, että jos on... Se on kyllä. Sitä on myös niin kuin mietitty, että mä oon itse huomannut, että jos tulee joku tuttava tänne asioimaan, niin se on jotenkin sitten tuntuu sitten itsellekin silleen vähän vaikeammalta kuin sitten, että on niin kuin ihan ventovieraiden kanssa. Kyllä. En tiedä, mistä johtuu, mutta se aina sitten. No totta kai, kun siihen on joku tunneside niin itselläkin tai näihin henkilöihin, niin kyllä. Se on varmaan ihan luonnollista, että se tuntuukin sitten vielä vähän entistä enemmän. Niin. Uskotko sä kummituksiin? En mä kyllä usko, mutta kyllä mulla on aika semmoinen vilkas mielikuvitus, että kyllä mä niinku aina mietin niitä, mutta kyllä mä sitten yritän ajatella järjellä, mutta täytyy sanoa, että en usko. Saako tai voiko, jos haluaa, niin Suomessa nähdä ruumiin ennen hautausta? Toki, aina, aina voi nähdä ja siihen on mahdollisuus ihan siellä sairaalassa tai terveyskeskuksessa, niin silloin kun vainaja on menehtynyt, niin sitten omaiset voi tulla tai sitten sen jälkeen, kun me hautaustoimisto ollaan sitten puettu arkkuun, saa tulla katsomaan ja voidaan järjestää, että niin kuin monesti tehdään sitten sillä tavalla, että me puetaan vainaja sitten arkkuun ja sitten siinä voidaan sitten sopia se paikka ja aika, että sitten mihin omaiset haluaa tulla katsomaan. Niin kyllä mä siellä itsekin aina sitten kannustan, jos on ihan luonnollisesti menehtynyt ihminen, niin kyllä mä sitten kannustan, että niin kuin omaiset tulis vielä katsomaan, että kun monet sitä epäröi sitä asiaa aika paljon ja tulisiko vai ei, mutta sitten se on ehkä, että jos ei sitä tee, niin sitten se jää ehkä vaivaamaan jälkeenpäin. Ja niin, kyllä. Sitten monet tuo niin kuin lapsetkin mukana tai lapsenlapset, että se on semmoinen ihan luonnollinen asia kyllä, että se pitäisi niin kuin mun mielestä ihan niin kuin voi pienemmätkin tulla. Kyllä. Vaikka mummoa tai vaari katsomaan vielä. Niin. Joo, niin mä oon kyllä monelta kuullut, että on ollut niin kuin hyvä ja tärkeä päätös, että on käynyt katsomassa, että sen tavallaan jotenkin ymmärtänyt sitten paremmin. Tässä on niin kuin kyllä, ja tuonut semmoisen rauhan ja niin kuin mahdollisuuden siihen juttuun. Että ja kun sitten ne vainajat on sit monesti tosi levollisen näköisiä, että kyllä ne niin kuin on ihan nukkuvia ihmisiä. Kyllä. No, haluaako niin kuin monet käydä katsomassa vai onko paljon niin kuin sitten sellaisia, jotka ei halua nähdä? Miten se yleensä jakautuu?
se on ehkä vähän vähemmän ihmiset käy. Ehkä 25%, 30%. Sitten, aika vähän itse asiassa. Joo, että se on ehkä toi kuolema on ehkä vähän semmoinen ihmiset sitä vierastaa ja sitten monet on sit sanoo niinku suoraan, että ei haluta nähdä ja sitten sitten taas monet on ollut se vaikka se sairaalassa siinä sitten mukana siinä viimeisillä hetkillä, niin on siellä sitten päässyt hyvästelemään. Mutta... Niin, kyllä. Saako arkkuun laittaa esineitä mukaan? Tai muistoja? Kyllä sinne saa, että vähän sitten riippuu tietenkin, että mitä sinne, että ei mielellään mitään semmoista, mikä ei maadu. Maaduttaa sitten tuhkahautauksissa palaa, että ei ehkä mitään metallia mielellään, mutta monesti ihmiset laittaa ehkä jotain pehmoleluja tai joku lasten piirustuksia tai kukkia tai sitten jos on joku tärkeä viltti tai joku mitä on sitten käyttänyt, niin kyllä sinne sitten voidaan sitten laittaa. Ja sitten me voidaan sitten pukeekin myös vainajalle, jos on joku semmoinen asu, mitkä omaiset haluaa, että... Joo, no se olikin mun seuraava kysymys, että saako itse päättää, jos haluaa ne vaatteet tai sen asun, niin saa siis päättää, jos on joku semmoinen erityinen. Joo, että ihan voidaan pukea omassa jotain vaatteita tai sitten meillä on tommonen arkkuvaatetus, semmoinen arkkupaita, mikä on puuvilla tai... pellavaa. Joo. Et niitä yleisimmin puetaan, mutta sitten voidaan myös omia vaatteita. Itse asiassa tuosta tuli vielä mieleen, just kun puhuit, että niin kun tuhkauksesta ja sitten tästä maahan hautaamisesta, niin miten niin kun nykyään se jakautuu, että kuinka moni yleensä haluaa valitsee tuhkauksen tai kuinka monelle tulee tuhkaus ja kuinka monelle sitten Arkkuhautaus. Joo, mä mietin mikä se on niin. Oikea termi. No, kyllä se tässä pääkaupunkiseudulla, esimerkiksi Järvenpäässä, niin se on tuhkahautaus on noin 70%. Joo. Ja Helsingissä se on jo vielä niin kuin enemmän, että se on niin kuin paljon yleisempi. Ja sitten mitä mennään tuonne edemmäs tuonne pohjoisempaan. Niin siellä se on vielä tämä arkkuhautaus. Se tuhkahautaus on sitten on esimerkiksi hieman edullisempi ja sitten esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, kun on tilaakaan ei sitten ole ihan loputtomasti, niin se on kyllä niin kuin se yleisin tapa sitten ehdottomasti tänä päivänä. Sitten tuli tämmöinen kysymys, että onko hautajaisia, joihin ei tule ketään? Joo, kyllähän niitäkin valitettavasti silloin tällöin on, että mulla ei itselle ole, en muista montaa tapausta, mutta sitten on ollut semmosiakin, että ei ole syystä tai toisesta enää ketään lähiomaisia jäljellä, niin sitten siellä on pappi ja ehkä sitten seurakunnan työntekijöitä sitten muutama. Kyllä. Sitten esimerkiksi Honkanummen kappelilla järjestetään semmoisia yhteissiunauksia sitten, missä voi olla useampikin arkku, jos ei ole sitten ketään omaisia enää. Joo. Sitten siihen liittyen on yksi semmoinen järjestö, semmoinen mieslaulajajärjestö, ketkä sitten käy laulamassa tommosissa tilaisuuksissa, missä ei sitten ole enää muita, ne tekee kans ihan hyvää työtä. Kyllä, tärkeää työtä. Joo, ettei ihan kenenkään yksin pitäisi lähteä tästä. Ei, mutta välillä on tosiaan niitä tilanteita, ettei oikein oo ketään sitten jäljellä. Niin, se on kyllä. Ja toikin on hyvä idea toi yhteissiunaus, että niitäkin jossain järjestetään. Joo, se on kiva. Kyllä. Miten sun omat ajatukset kuolemasta tällä hetkellä, että
mitä sä siitä ajattelet, ja sitten tuli kysymys, että pelottaako sua kuolema. Kyllä se toki pelottaa, että ei se mikään semmoinen mukava ajatus on, mutta ehkä sitä on sitten vähän vähemmän oppinut pelkää tässä, kun on tätä työtä tehnyt. Ja kyllä se on luonnollinen asia ja se meille jokaiselle joskus tulee, että en mä sitä niin kuin sitten hirveästi ajattele, kun sille asialle ei voi oikein mitään tehdäkään. Niin. Sitä ei voi välttää. Niin. Toki se on, ei se mikään mukava ajatus ole, että kyllä sitä haluaisi totta kai toivoa, että saa elää sitten pitkä elämä. Tähän liittyen vielä niin tavallaan, mitä mä oon ainakin lukenut, niin monesti suositellaan, että aika niin kuin nuorenakin jopa kannattaisi tehdä testamenttia ja jotenkin vähän niin kuin valmisteluja siihen, että koska ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu, niin ootko sä itse tehnyt jotain valmisteluja, tavallaan jo testamenttia tai muuta, ja miten sä niin kuin suosittelisit, että siinä toimittaisi, että kannattaako se tehdä ajoissa, niin sanotusti ihan niin kuin hyvissä ajoin, tämmöisiä omia toiveita laittaa. Joo. Et mä en ole itse tehnyt, mutta sitten niin kuin mikä meillä esim. On, mulla on tässä valmiinakin, niin tämmöinen hautaustoimistojen liiton hautausjärjestely. Niin, eli tämä on semmoinen, mihin sitten voi niin kuin just nimenomaan näin hautajaisia varten täyttää omia toiveitansa. Niin kyllä näitä monet tästä meiltä hakee ja sitten täyttelee, että ihan nuoremmat tai vanhemmat tai jotain sitä väliltä. Niin. Joo. Että tämähän sitten kyllä helpottaa niin kuin sitä omaisten taakkaa sitten myöhemmin, että kun täällä on merkattu kaikki sun omat toiveet ja tahtosi. Joo, voitaisiin vaikka vilauttaa sitä tuonne kameralle vielä. Niin. Eli se on tämmöinen. Jos joku kiinnostuu suunnittelemaan. Niin, kyllä. Että näitä voi omia menojaan, niin joo. Täältä voi hakea. Tai täältä, tai varmaan, onko näitä siis tarjolla yleensä hautaustoimistoissa? Missä joo. Eli, tämä on niin kuin sellainen. Joo, tämä on Suomen hautaustoimistojen liiton tämmöinen, mikä mekin ollaan jäsen, niin jäsenliikkeestä. Eli moni hautaustoimisto on just tämän liiton jäsen, niin joo. Saa sitten kyllä sieltä. Ja tätä voi sitten säilyttää. Vaikka kotona jossain semmoisessa, mistä se jo sitten löydetään tai. Kyllä. Ja ehkä on hyvä kertoa jollekin. Niin, just. Että tämmönen on, niin myöskin niin tietävät ainakin etsiä sitten, jos kyllä. Tarve tulee. Joo. Niin, sitten oli tämmönen kysymys, että miten tässä pystyy niin kun olemaan empaattinen, mutta silti ei ottaa sitä liian henkilökohtaisesti. Vaikka, ja käykö joskus sit niin, että on niin kun kuitenkin se menee niin syvälle, että sitten tulee itsellekin, että herkistyy ja, no joo, ja haittaako se toisaalta? Että. No ei, just se, niin kuin se pitää olla se, niin kuin se empatia ja tämmöinen, että sä niin kuin oot siinä mukana, mutta sitten kai siinä pitää niin kuin pitää semmoinen pieni sitten viedä niin kuin asioita eteenpäin. Ja, mutta totta kai siinä väliin sitten itsekin herkistyy, ihmisiä tässä ollaan, niin sille sitten totta kai, niin. Voi mitään, mutta eikä se varmaan haittaa. Ei, yleensähän se osoittaa, että sillä on niinku sitten joo. Siinä niinku joo. Tavallaan, että se koskettaa myös itseä ja on siinä toisen tukena. Ja joo. Sitten vaan lähtee asioita viemään eteenpäin. Ja, joo. Ja kyllä me tässä niinku sit aina sitten puhutaan, monesti niinku ihan puhutaan sitten vähän, omaiset kertoo vainajasta vähän ja sitten, että minkälainen on ollut. Ja silleen keskustellaan ja viedään saman sitten tätä asiaa vähän niinku luontevasti eteenpäin. Sitten omaisiakin näkee monenlaisia, että jotkut silleen tosi tarmokkaasti sitten hoitaa nämä järjestelyt ja sitten jollain se on sitten taas vähän vaikeampaa, että kun se on sitä surukin niin monenlaista. Että kyllä, totta kai. Että jotkut saa sitten semmoista vähän niin kuin energiaa jostain hoitaa ja sitten jälkeenpäin sitten
tulee sitten se eri surunvaihe. Kyllä. Joo, niitäkin on. Ilmeisesti on niinku just siinä on ne vaiheet tavallaan, että ne voi tulla tosi paljon jälkeenpäinkin vasta se semmoinen. Joo, kyllä, kyllä. Se tavallaan niinku kunnolla iskee se suru niin sieltä, että siinä on ensiksi voi just olla näitä hoidettavia asioita niin paljon, että sitä vaan niinku toimii vähän niinku robottimaisesti. Niin, että kyllä. Ja työntää sen ajatuksen pois, sen, niinku jotenkin sen surun vähän taka-alalle. Mm. Ja se menee jokaiselle sitten omaa polkua. Niin, se on ihan totta, joo. Kyllä. Niin, mä äsken kerroin tosiaan, että mun omat lapset on kysellyt niin kun aika paljon kuolemasta, niin onko sulla jotain neuvoja, että miten tavallaan lapsille kannattaisi puhua kuolemasta, tai onko siihen niin kun jotain vinkkejä? Kyllä, mä oon niin kun sitä mieltä, että ihan voi, just niin kun sanoit, niin puhuu ehkä niin kuin miten asiat on, mutta sitten tietenkin vähän muotoilla sitä, että mitä sitten ne ymmärtää. Ja sitten sitä varten on niin kuin vähän tuommoista kirjallisuuttakin olemassa, että jos niin kuin, miten lapselle sitten voi näitä asioita avata, mutta ehkä sitten että vaan niin kuin vastaa sen lapsen kysymyksiin. Kyllä ne sitten kysyy kaiken näköisiä ja niin koittaa parhaansa mukaan vastata. Ja kyllä. Joo, ja usein mä oon ainakin kuullut semmoisen neuvon, että en nimenomaan vastaa niinku siihen, mitä se lapsi niinku kysyy, että ei tavallaan rupee sit selittämään niinku siis liian paljon ja liian monimutkaisesti, eikä oikeastaan niinku, et vastaa niihin kysymyksiin. Niin. Rehellisesti, tai mä oon sitä mieltä ainakin, että rehellisesti. Joo, kuitenkin, että olisiko sulla jotain muuta tai jotain vielä mielessä, mitä sä haluaisit niin kuin sun ammatin näkökulmasta sanoa ihmisille, katsojille? Oikeastaan vaan, että niin kuin, ehkä just oikein, että se kuolema on niin, kuin niin luonnollinen asia, niin ehkä sitten vaan niin kuin sitä vois ehkä niin kuin ottaa selvää, ja jos kiinnostaa, niin sitten voi meiltäkin voi tulla kyselemään kaiken näköistä. Ja mun mielestä ainakin niin kuin olisi tärkeää ehkä, kun tosiaan tuntuu, että kuolema on aika monille on siis vähän niin kuin semmoinen tabu, eli siis vaikea aihe niin puhua, että ehkä että siitä niin kuin osattaisi puhua jotenkin vapautuneemmin ja rennommin ja avoimemmin silleen, että se on luonnollinen osa elämää. Niin. Tai ihmisen elinkaarta, se on ihan normaali osa sitä, vaikkakin se on semmoinen tietysti, kun sitä ei tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin se jännittää, niin. Mutta et siitä puhuttaisiin, ja ehkä se monille niin kuin tuntuu olevan tosi vaikeeta, enkä sanoisi, etteikö mullekin olisi välillä, ja varsinkin ennen ehkä on ollut, että nyt sitä on jotenkin miettinyt enemmän, ja kun on kohdannut niitä tilanteita, että jollain ystävällä on kuollut joku läheinen, niin että sitä osaisi jotenkin niin kuin tavallaan sitten ottaa tai siis olla sitten tukena siinä niin, ja kysellä tai ihan vaan kuunnella. Tietysti sekin aina vaihtelee, minkälaista, mitä kukakin toivoo siinä tilanteessa sitten, niin se vaihtelee, mutta et osais vaikka ihan kysyä, että hei, niin kuin, että miten mä voisin olla sun apuna tai tukena, niin ehkä ettei niin kuin välttelisi, kun usein kuulee ihan sitäkin, että ihmiset välttelee kontaktia sitten sellaisten kanssa, jotka on siinä surun vaiheessa, niin se on, kuulostaa aika kylmältä. Mutta se on, niin kuin, se johtuu niin kuin just siitä, että, ei niin kuin, että sitä pelkää sitä aihetta. Niin, niin. Ja kun se on sitten, ehkä siinä on sitten niin kuin vaikea löytää sitten mitään semmoisia lohdutussanoja tai tämmöistä ja sanoja muutenkin, mutta sitten vaan se läsnä oleminen. Niin, läsnäolo ja usein ehkä se niin kuin käytännön apu, jos vaan mahdollista, että ainakin mitä on kuullut, että voi olla ihan, että vaikka vie ruokaa tai auttaa lasten hoidossa tai kyllä. Ja nimenomaan, ja mun mielestä parhaiten ehkä selviää, kun kysyy niin siltä ihmiseltä, jolla on läheinen kuollut, niin kysyy, että hei, miten, että voisinko mä auttaa sua jotenkin, ja, tai ihan vaikka, tai että haluatko puhua tai niin kuin. Aivan. Se olisi tosi tärkeää. Joo, näin se on. Kaikki kysymykset taitaa olla kysytty, joten
Kiitos Lasse haastattelusta. Kiitos itsellesi. Ja mä mietin, että jos vielä ihmisillä siellä ruudun takana tulee mieleen jotain kysymyksiä sulle, niin sopiiko, että niitä voi vaikka laittaa sit sinne kommentteihin, jos haluaa. Joo, kyllä mä... Jos tästä herää kysymyksiä. Joo, kyllä mä mielelläni kyllä niinku vastaan kaikkeen. Että... No niin, hei. Tällainen jakso tällä kertaa. Tästä tulikin erittäin pitkä, mutta ihan mahtavaa, jos jaksoit katsoa tänne asti. Mun mielestä tää oli ainakin erittäin mielenkiintoista toteuttaa tää haastis. Ja kuten ehkä huomasitte, niin tässä jaksossa tän työn luonteen vuoksi ei ollut mitään tällaista hassun hauskaa haastetta meikäläiselle, mutta mä mietin, että eiköhän tässä ole tarpeeksi haastetta, jos mä rupeen tutustumaan tähän hautausjärjestelyni vihkoseen. Ja mietin vähän omia toiveitani sen suhteen. Hei, olisi ihana kuulla sulta, että minkälaisia fiiliksiä tämä jakso herätti. Ja jos haluat jakaa tuolla kommenttikentässä omia ajatuksiasi kuolemasta, niin ole hyvä. Ja kuten todettiin, niin jos on jotain lisäkysymyksiä Lasselle, niin Lasse vastaa mielellään tuolla kommenteissa. Nähdään taas ensi jaksossa, se on moi moi! Kainaushidon. Joo, niin. Jännittää. Ja ääni. Kukkaavasti hypättää. Tervetuloa uuden vire...